Mulla on reikä kaltainen se, joo. Ja me ollaan tänään kuvaamassa täällä niin kuin juhlajätkien introversio. Ja me kuvataan tätä sen takia, että me testataan näitä uusia laitteita. Ja myöskin sen takia, että me päästään vähän takaisin näihin hahmoihin sisään. Ja tänään on mikä päivä? Sunnuntai. 10. Ei ku... 8. 9. Tai 9. Heinäkuun. Alo. Niin mikä se päivämäärä? Se 8. Heinäkuun 9. päivä. Vittu, vasta minä tiedän mikä päivä. Aistakaa vittu kaikki saatana. Vaikka 9. päivä. Tästä introista ei tule mitään. Pitäis koko sarjaa. Vittu, tästä tulee kyllä täysin. 9.7. En tiedä, meillä on varmaan 60 kuvauspäivää, jos tää on jo tämmöistä. Katsotaan mitä me saadaan aikaa. Tää, jos te katsotte tätä, niin tää on varmaan tän DVD hienossa julkaisussa ekstrana sitten. Joo, vittuta. Näette tän haista. No, okei. Okay. Go for it, Stefani. Tää on kuuma. Ai ai ai, Pekku, niin nyt on juhannus. Mitä sitä suunnitelmissa? Sitä vois mennä vaikka lenkille. Mutta eiköhän me vaan aloiteta tota känniryyppyä. Kyllä, kunnon vanhanaikaiset ryyppykännit. Pimpom. Hei, Alpo, et avaa sitä ovea. Se on ranta-asia kuitenkin. Niin varmaan onkin, se on jo 3 kertaa tänään käynyt. Oi. Vittu, tota tuli paljon paskaa perässä. Sattuu vattaa ja vitusta. Onko juhannut suunnitelmia? Jo? No mitä sehän tässä yleensäkään. Vedetään täällä pussikaleja ja... Sen jälkeen oivaa, mä pistän jotain hinttiä turpaan, sä isket meille pari muijaa ja sen jälkeen tullaan tänne nussia ja sammuu niinku yleensä. Me tehdään toi joka viikonloppu, sama juttu. Meillä nyt on juhannus, niin baarissa on niin paljon ämmiä ja kaikki on jossain möksällä ryyppäämässä. Mökillä vois vetää vähän ryyppivinnaa. No keksikää testejä jotain parempaa, vittu. No mitä Salpo, juhannuksena? Mun pitää mennä mun vanhempien luoksi, kun siellä tuli sairasta. Mikäs sija on? Se on mun mummo silloin toi syöpä. Ai jaa, se on kyllä ikävä juttu. Mä spiroitan teidän äijälle ja sanon, että mä oon pahoilla. Älä soita, kun ne on siellä sairaalassa. Ei siellä saa pitää puhelimia päällä olla. Kyllä tää hälyttää jo varmaan vasta. Okei, mä puhijasin sulje puhelin. Mä puhijasin sua. Mä arvasin, että sä kuselet. Nyt kyllä kerrot, että mitä sä oikeesti meinaat tehdä. No mä menen sinne meidän porukoitten mökille Jussia viettää. Et sitten meitä ajatellut kutsua mukaan? No siis kyllähän mä tietysti kutsusin, mutta kun meidän mamma ja pappa on siellä. Mä oon vähän sellainen fiilis, että sä vähän niinku häpeät meitä. Ei, en tietenkään, mutta ei siellä ole tilaa kaikille, kato. Mä oon kyllä todella loukkaantunut tästä. Eikö säkin jää mua vähän loukkaantunut? No vittu oon! Voi vittu mikä persereikä! Ensin yrittää kusettaa ja sitten mukaan häpeä meitä! Arvaa vituttaaks meitä! Jos sä meet mökillä ja me emme päästä sinne. Sulla on hauskaa ja meillä ei oo hauskaa. Tiedätkö Alpo mitä? Mä lähetän sun mökkireissalle helvettiin vitun mulkku. Ylös sieltä. Ei jammu. Okei, te voitte tulla mukaan. Mä en tiedä oikein viitti tähän, että tullaan sitä niinku oikeesti haluan meitä sinne. Ei, kun mä vaadin, että te tuutte sinne mukaan. Sä oikein vaadit meitä sinne? Joo, ehdottomasti ei. Sä haluat meidät kaikki sinne mukaan? Joo, ehdottomasti. Mä haluan kaikki teet mukaan mökin. No, en mä tiedä, ehkä me voidaan lähteä, jos hankit meille viinat ja kyydin. Joo, mä hankin paljon viinaa ja autokyydin. Ja soita talkkarille ja hommaat sieltä kilon pilveä. Kilopilve. Aina tässä sittenkin tulee oikein kunnon perinteinen juhannus. Yes, mennään. Joo, lähdetään. Tulee kyllä ihan vitu hyvä juhannus. Ihan vitu hyvä. Hyi vittu, mikä toi on? Kummi. Kyrpä. Pippeli. Ei saatana! Pim-pom!
Morjens, morjens, morjens. Morjesta. Onko se ihan mun? No, vilmit takaisin, kun kerta niin halusit, kyselit niitä koko ajan, mutta mä nyt toista. Kerkisikö kattoo jo kaikki? Kylli! Käräytin ne itselleni ja tein 4 eri saitille arvostelua. Ja runkkasin niin paljon, että sillä määrällä spekua, mikä mun palleista erittyi, niin olisi hedelmäyttänyt kaikki Suomen naiset ainakin 3 kertaa. 1 000 000 pikkurantaloita. Pelottava ajatus. Näin vastaan. Hyi vittu! No mitä nyt? Ihan hyvä Vilmio, sisään vaan. Onks nää kaikki tässä? No, joissain enemmän, joissain vähemmän. Ei sen väliä. Toimii on testattu, joo kyllä. Se maistuukin hyvälle. Alpo, vien nää VHS:t roski ja tiskaan noi DVD. Noniin. Tuu sisään, Top. Tuu kattoon tätä mun kämppää. Voi jammu! Mitä vittua sä täällä teet, saatana pervo? Me helvettiin täältä! Pysy poissa, saatana pervo! Ihan vittu! Hei, muistaaksä mikä tää jätkän nimi on? Tää. Mannisen Seppo, muistaaksä me pistettiin sitä silloin turpaa? Joo! Ihan vittu hyvä reissu, ihan vittu hyvä reissu! Vittu sä tarvitti kyllä kallista kasvokirurgiaa sen jälkeen, ei saatana. Mitäs muuten sille kuuluu nyt? Mä hoitelin sen kyllä lopullisesti. Vittu ei kehtäis ruveta valittamaan, kun mä ammuskelin sen lehmiä, kun en päässy hirvimetälle. Ei vittu mitään persereikä. Mitä sä sille teet? Mä annoin sille ikuisen hymy. Ei saatana. Vähän sama kuin mitä me tehtiin Raipelle siellä vankilassa. Niin joo, se kusipäin mikä yritti vittu raiskan. Vittu mua sitten vituttaa tommoset saastaset kyrvänimijät, perkele. Mä leikkasin sitä pallit irti. Kaikki hommat pitäisi tappaa, saatana! Ihan oikein. Mitäs Kipe? Sullakin on tommonen vitun punainen paita. Onks säkin joku vitun hintti? Häh? Onks sä? Pekkuli, hyi saatana! Alpo, tu siivoo! Ei meillä oo yhtään rättiä enää. Häh? Sullahan on paita, ota se pois ja älä siivoo, perkele! Tu mikä munaton kusipää. No niin valmis. Niin. No! Ai saatana. Ei vittu. No huh. Osu kyllä aika hyvin. Jaa. Hei, mihin sä oot menossa? Takasin komeroon nyt siitä. No kun mulla on läksyjä vielä tekemättä. Mitä? Puhuko siivousvälineet? Takasin siivouskomeroon siitä! Siivousvälineet ei puhu! Vittu, nyt mua kyllä alkoi panettaa ihan vitusti. Sä vitussa ne ämmät on, mitä sä tänne lupasit. Vittu, koko haaremi piti olla. Ota pieni hetki. Kipe. Me käymään tuolla oivassa hae meille vähän kissaa tuolta. Ei tänään. En mä tänään. Häh? Me nyt oikein niitä ämmiä vittu, että mun tarvitsee tunkea tätä pulloa suolees. Äijäs kissan. Joo vittu! Okei. Mä haen. Montako sais olla? Mitä? Tuo on ainakin 4 saatana. 4 molemmille. Tuo on vähän kinukkisettiä. Okei. Vittu. Nyt saadaan pillu. Vittu kuitenkin jotain venäläisiä huoria, saatana. No vittu oo! Voi vittu mikä persereikä! Kaikki oikein odottaa sitä kommenttia. Miten se nyt tulee siellä? Tykkäälle mulla seisoo. Saanko sä olla narumatton kommentti? Kyllä se kuuluu. Mitä sulla seisoo vai? No, pidetään pieni tauko. Tota käytetään. Mitä vittua kaveri?
Ei Pekkulilla sen. Sillä se ei ole ihan niin paljon. En ole monen vuoteen enää pelaa. Okei, eiköhän se nyt ole jo ihan. Action! Ai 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 ai. Nyt sattuu. Nyt sattuu rantaan. Bim bom! King Kong! Sä mie metsähomojaa! Toimii se. Älä ristele hirveästi noita. Mulla eniten olis mun jalka. Mitä? Mitä? Puhuuko siivousväline takaisin kameraan? Mitä? Puhuuko siivousväline takaisin kameraan? Nyt! Tämä on muuta. Tämä on